Thank you.
ja merimiesvalssia. Merimiesvalssi. Merimiesvalssi. Ai porilaisten marssi. Thank you.
kaikki on savolaisia. Lähetään Tampereelle.
valssi kun soi. Sinut rakkahin vierelle toi. Kun tanssat löysin onnen, en pois mä tahtonkoon. Oi rakkaani mun, nyt en lähdekään ootasi sun. Soittaa, tulee.
Tänne tulet soittamaan. Siinä, tästäkö siitä vetelet sitä. Tässä on muuten aivan selvä, niin hopeisen harmonikan voittaja. Annetaan hirmu aplodit. Niin. Tuu vielä, hei, tuu silittää Reneekin, kuulikko? Sun täytyy silittää tätäkin, kato. Niin. Siitä silität Reneen kanssa. Minä autan sinua. Siitä silität Reneen. Se on, ei kun tätä silität. Sieltä silität noin. Ja nyt soita vielä kerran. Olit niin hyvä soittaja, niin kuunnelkaapa yleisö, miten hyvä soitot. Siihen vielä soita. Sieltä. Ja sieltä. Siellä on puu ääni. Puu. Siellä on pöö ääni. Se ei soi ollenkaan. Sekä ei soi ollenkaan. Siellä soi. Kyllä on hyvä soittaa. Kerta vielä. Tehkää mukana, hei! No niin, soita yksi ääni. No niin, kaikki mukaan. Televisiossa neuvottiin, että pitää huutaa välillä hirveesti, niin se kuulemma pidentää ikää, niin huutakaapa. Otetaan uudestaan. Sieltä tulee. No niin, kaikki mukaan. Hyvä! Hyvä! Oli niin hyvä, että otetaan vielä kerran tuo huuto. Kaikki mukaan, YKK. So please find the flag that represents your country and then go behind the flag. Eli kaikki kilpailijoita pyydetään sitten avaamaan lipun taakse tuohon avajaiskulkuun, että voidaan ruveta järjestelmään ja olkaa ystävällinen ja reippa. Tämä on ainakin hieno kohta, Olli, sillä me siinä ajatellaan, että ne tunnistaa nämä lippusa. Siinä on Suomen lippu ensimmäinen, sen minä ainakin tuota honasin tuolta, siitä on hyvä lähteä. Ja täällä on hyvä niitä tunnistella. Ja mihinkä sä kuvaat? Ihan oikeesti valtavia internetin. Mitä? Internetin. Et tiedä vielä. Lippu kuukku. Internetin. Anteeksi. YouTubeen. Ai YouTubeen. Joo. Otaanko se mun nimen? Voi näyttää. Joo. Onko sulla kynäpaperi? On kyllä. Rutakon Kojjootti. Hien. Niin. Kahdella jillä. Onko sulla e-mailin, kun se on vaan? Mitä? Onko sulla e-mailin osa? On. Mä sitä laitan sitä. Joo. Laita siihen. r.kojjootti. @gmail. .com. r.kojjootti. Kaksi siitä. Kiitos, kiitos. Ja koska meillä on tässä myös Ruotsista on osallistujaa, niin lauletaanpa se, soitetaan ruotsiksi nyt sitten. Vem kan segla för utan vind? Vem kan ro utan ånar? Vem kan skiljas från vännen utan att röra på?
The flags will go to different directions and we expect you to turn to the left. You see the band on your right side when the flag ceremony has been done, and please you walk to the left side, okay? So the band and the flags will be on the right side and you return to this area to the left side. Thank you. Ja kiitoksia Kaukolasin partiolle sinne tapahtuma-areenan lavalle. Kiitoksia, mahtavaa setti teille, annetaan aplodit Kaukolasin partiolle ja toivotetaan okei. Pokalataan illan jatkoa, mahtavaa orkesteri. Joo, pojat on tullut tietysti seuraavalla kerralla ennen kuin keikka liittyy yhdessä tämän kisan ja sen jälkeen katsotaan miten Kaukolasin partio pärjää. Mutta siinä sitten kiinnitelee vastaan pohjalla. Vielä kun verkkoon liikkuja kanssa liikkuja.
Komeasti livemusiikin tahtiin torvisoittokunta WPK Kuulapäät johdattaa tätä juhlakulkuetta. Tervetuloa kaikki ökukantijat, kaikki meidän vieraat. Welcome to Sonkajärvi. Ja joka vuosi ainakin yksi Elvis pitää joukossa olla. Nimenomaan, kyllä, hyvä näin. Ja lihakset värähdellen, päättäväisyyttä hukkuin, ökukantijat astelevat kisa-areenalle. On sen verran ottanut kuule tämä meidän Rosmo Rompainen päällikkö tuolla opiksi, että ei ole tullut kentämään kirkasta. Se on nimittäin ihan normaali nokipanno tuossa, että kahvit suohan kohta, jos teillä ei yhtä, niin käykää sitten tuolla leirissä varsinaisesti. Rokkanen on itse siellä katselemassa ihan sinne mallin porukka, että saisiko uusia jäseniä niin kuin tuolle leirille, kun sillä on, alkaa vanhenemaan sen verran, että ne ei jaksa katsoa ennen mitään. Niin se on selvä peli katsoa siellä vähän uusia jäseniä tähän omaan. Sen takia Rosmo Rokkanen. Heikka Rokkanen! Ja näin saadaan sotkemainen lipu paikoilleen. Ja sitten otetaan MM-kisan avaussanat. Maybe it's Charlotte who is opening that ceremony.
Navy, Mr. John. Where is John? Sain korvanappini tiedon, vai kenelle tämä kunniatehtävä tänä vuonna on sälytetty, en ole varmaan tietoa saanut. Joka ensimmäinen ehti tuohon oliseen puhumaan. Niin, just No niin, arvoisa yleisö, ja sitten ennen M-finaalia muutama sananen todella pitkän linjan kokenut elkunkantia John Lund, joka on ollut mukana monet kerrat. Hän tulee Yhdysvalloista, mutta hän on todella tuttu näkyy myöskin täällä Sönkijärven raitilla. Annetaan hänelle puheenvuoro. John Lund, please welcome. Hello, Finland. Yeah, I know we can get a little louder than that. Come on, this is wife carrying. I said, hello, Finland! Yeah! Yeah! It is awesome to be here. Hänen mielestään on mahtavaa olla täällä. I've been coming here since 2005. And every year the event gets bigger and it has more energy and there's something magnetic about it that continues to draw me back the next year. Hän on kilpailut vuodesta 2005 ja hän tulee tänne vuosi vuodelta uudestaan, koska tässä on joku ihana imu tässä kisassa, joka saa hänet tulemaan ja hän tykkää siitä, että tästä on tullut vuosi vuodelta kansainvälisempi kisa. Excellency! One of the things I really love about this event is that it, in a lot of ways it parallels Finland. Eli oikeastaan hänen mielestään on semmoinen yksi tärkeä asia, joka hänestä on tärkeintä tässä kisassa, on se, että tämä muistuttaa häntä tavallaan Suomesta. There is something at wife carrying for everybody. It's a very wide spectrum and it's a very inclusive event. Eli Elkon kannosta on siis kaikille kaikkea, eli kantajia voi olla laidasta laitaan ja myöskin kannettavia. And personally, I've tried to be at both ends of the spectrum so that I can experience everything that wife carrying has to offer. Ja hän on halunnut olla niinku kaikissa erilaisissa tapahtumissa mukana, että hän voisi kokea kaikki mahdolliset tavat, kuinka elkokannosta voi nauttia. So as you see folks running through here in costumes today, cheer for them as hard as you can, because they put a lot of work and a lot of effort into the show that they're putting on today. Kun näette ihmisiä tänään juoksemassa tässä radalla, jotka ovat pukeutuneet erilaisiin asuihin, niin olkaa ystävällisiä ja kannustakaa heitä, koska he ovat tehneet ison työn siihen, että ovat päässeet tänne kaikissa asuissansa paikalle. And when you see folks like Tysto moving like the devil is chasing them, also cheer them on like hell because they need it. Ja kun näette juoksia sitten Tysto, joka näyttää siltä, että sillä olisi pirun perässä, niin myöskin hurrahtaa hänelle. So, the final comment I have is that I'm extremely grateful to be here, and I'm looking forward to next year, and the year after, and the year after. And everybody here is going out, telling folks around the world about how magical this event is, inviting friends and family, and expanding our white parent community. Eli John on tosi onnellinen ollessaan täällä ja hän odottaa, että ensi vuonna ja seuraavana vuonna ja sitä seuraavana vuonna hän pääsee kisaamaan. Ja hän myöskin kertoo, että kertokaa kaikille tutuille ystäville, kansainvälisille ystäville, miten mahtava kisa meillä täällä on. Kiitos! Yeah! Let's do this! Let's get excited for White Garrett! Hyvä! Aivan mahtavaa! Kiitoksia, John Lund. Hän on suosittu mies tässä tapahtumassa. Hänet on nähty monennäköisessä vermössä täällä. On ollut Darth Vaderina, teräsmiehenä, Supermanina, vaikka minkälaisissa ja edelleenkin tiukassa iskukunnossa. Nythän ei meidän on tunnistaakaan etes, kun oli ihan normaali.
Joo, mutta katsotaan lähtee. Sehän lähtee tuonne kantomatkalle. Katsotaan mikä on asuu sitten kun lähdetään liikenteen. Tunnetaan kanto. Ja ihan pieni sääntö. Kertaus, eli 253,5 metriä. Vesihauta, 2 kuivaestettä. Ja muistakaa kaikki kilpailijat, piikkarit, nappulakengät, kaikki siteet vastaavat on sitten kiellettyjä noissa jalkineissa. Todetetaan rehtiä urheiluhenkiä, kaikilla täytyy olla mukavaa, kaikille turvallista matkaa, nauttikaa eukonkantosuorituksesta. Okay, so our track is 253.5 meters long. We have three different obstacles. The first one is water, and then we have two dry obstacles. And I would like to remind all our competitors that you can't have spiked shoes, football shoes, tape shoes, anything like that, or you'll be disqualified. And please enjoy the race, have a safe run, and come back next year. Loistavaa, nimenomaan juurikin näin. Eero Heiskanen, olemmeko valmiina aloittamaan loppukilpailu? Kyllä ollaan jo, että eiköhän me paljon kisaa käyntiin ja sääntö numero 1, pitäkää hauskaa. Sääntö numero 1, pitäkää hauskaa. Näin sanoisin. Enjoy. Okei, arvoisa yleisö, ja nyt lähdetään sillä periaatteella, että kolme paria lähtee aina yhdessä startissa. Ja siellä on nyt numerolla 1. Number 1, Edward Slesak. Dorota Kesik Slesas von Poland. Ja harrastuksia, hobbies, marathon running, traveling and so on. Eli maratonia juosta ja vaellella ja matkassa pitää olla pituutta. Ja numero 2, number 2, Mikko Keisa ja Suvi Hokka Valkealasta, Suomi Finland. Ja aivan selvästi ovat palokuntalaisia, koska siellä Eukolla on asianmukainen vesihaudan halkaisu kypärä päässä. Ja numerolla 3 lähtee liikenteeseen Iisalamesta Pasi Raatikainen kantaa ja Espoosta tulee Eukoon Laura Tarvas. Ja Eukon kautta vahvana harrastuksena ja mitä räjähtävämpiä suorituksia sen paremmin. Ja ollaan valmiina ensimmäiseen starttiin 2018 Eukokannon loppukilpailussa. Ja lähdetään tavoittelemaan sitä kuumaa maagista huikeaa ikonista minuutin haamurajaa. Muistathan Olli, että veto oli meillä sulla 106.2 ja mulla 1.2 jotain risa. Että pyrkikääpä sillä visi juoksemaan, että minä pärjään tässä kerrankin kyllä tässä veikkaan. Itse kukin voi veikkailla voittoaikaa, että minä veikin sieltä 1.06, mutta saattaa olla, että olin liian varovainen. No niin, näin se menee. Mutta hei, me nähdään kohta. Hei. Tervetuloa oikein paljon kaikki mukaan tähän 2018. World Championships on menossa, lähtee tuolta ensimmäinen kolme paria. Julia vilkuttelee tuossa. No niin, ja ensimmäinen startti valmiina. Ja näin, Eero Heiskanen lyö laudat vastakkain ja erittäin tasaisista merkeissä kiihdytetään vesihaudalle. Ensimmäisen kerran tässä Eimen loppukilpailussa ja tonnistus. Siellä mennään ja kypärät nousee pintaan, se on tuo terävä kypärä, ilmeisen hyvä, että se halkaisee tuon orastavan jääpinnan suunnilleen tuossa vesihaudassa. Ja kovaa rymyäminen on kyllä tuolle maalle, se on vaikea paikka tuo ylämäki, kun siitä vesihaudasta nousaa. Ykkösenä siinä heti ja sitten mennään ulkomaisen voimin ja kakkosena Mikko vetää siinä äärettömän hyvin, ollaan takaisin kanssa menossa ja hyvin mennään peräkanaan. Matala pukkuilla porsaat ja ensimmäinen kuiva ja se lähe. Eero Reijonen ottaa heitä vastaan tuossa ja tullaan tasan pareen. Kato, tekniikka on nyt, joka jyllää tässä kohtia, niin mentiin ensimmäisen kuivaisteen yli ja lähdetään kohti takaa pyörittiin. Ja numero 1 on tällä hetkellä maailmanmestaruudessa kiinni Puolan pari, Erva Celak ja Dorota Kesik Celak from Poland. They are leading now.
Ja sieltä tullaan. Ja aivan tuommoisissa sukkamaisissa kengissä lipputellaan tulemaan niin, että läpinä vaan käy. No niin. Mutta Panteri. Nytkö sitä ollaan? On viimeisellä kullan esteellä. Kulla on menossa nyt tämä, jos tuossa kestetään eikä nurin mennä. Viimeiset 10 metriä puolella ottaa siinä ensimmäinen. Näin. Ja aika 1:06:09. Ja sitten kakkosilassa käydään valtavaa kaipaloa. Siitä käydään. Mikko pitää nyt kakkosilla. Jos ei nurin mene, Mikko tulee sinne. Ei muuta kuin kakkonen. Ja sitten meni. Sitten meni Pasille tuon kolmas tila. Hienosti saatiin kolme ensimmäistä. Nyt on kolme ensimmäistä selvillä. Ei tämän vaikeepata. Kyllä, ja johtoaika tällä hetkellä siis 1:26:94. Siinä saatte pikkusen vähän esimakua, mitä on tänään tulossa. Ja se on ehkä Puolan tällä hetkellä paras aika, olisiko näin? On se, siellä se on. Kyllä, se on Puolan kärkiaika myötätuuliolosuhteessa tälle karolle. Ja sitten erä kaksi. Siellä lähtee numerolla 4. Pari Harjavallasta, Joni Laikko ja Jonna Virta. Ja harrastuksia kuntosalilla, rehkiminen ja Brasilian jujitsu. Eli löytyy räjähtävyyttä, notkeutta, taitoa. Ja pari numero 5, number 5. Legendaarista pariskuntaa pukkaa edelleenkin. From Estonia, Janno and Anu Silt. Ja heidän harrastuksia ei tarvitse kysellä, se on parran kasvatus ja eukonkaanto ilman muuta. Ja numerolla 6, number 6, from Tuusula, Mikael Mölsä and Saarivari Niemi. Ja harrastuksia Salimarkku ja Pesispirkko. Ne on tämmösiä uusia trendikkäitä lajeja ja ne. Salimarkku, just joo. Ja Pirkko. Huone, eikö mikä se? Salimarkku! No se on hieno. Salimarkku ja Pesispirkko. No hyvät niin, harrastukset. Kannatan ja suosittelen. Joo, ulkona ja sisällä. Ja lähdetään toiseen erään. Ja parissa 31 Mari Vaittinen kantoeukko oli tuossa ainakin äsken kateessa, jos olet jossain ja kuulet tämän sinulle puhelupunnituspaikalla. Kipin kapin. Punttarista loppuu batterit, kun kannattaa mennä äkkiä. Siitä voi olla, ettei kannata kapittaa mitään kiinni. Ja erä 2. Valmiina. Onko hevosen kilpailussa lähtöön? Ja näin pamahtaa lähtölauta ja numerolla siitä lähdetään menemään kovaa vauhtia. Ei herää päivääkään, aivan yhtä aikaa sinne altaaseen painellaan. Vetovastuu vaihtuu selvästi vedestä noustaan. Siellä on number 6, numero 6, Michael Mölsä, Mari. Sitten vitonen, Janna ja Adosi ja seiska, Joni Laikko. Nyt mentiin takaisin Kalia tässä äärettömän hyvin lähestytään ensimmäistä kuivaa estää. Siellä tulee Michaeli erittäin hyvästi Sari Marian kanssa ja kevyesti yli ensimmäinen estä. No niin, ja Mölsä johtaa tässä vaiheessa. Ja sitten Silt ja Fontarille seuraavina. Tässä onkin näköjään numero, pari numero 7 mukana tässä lähdössä, eli ranskalaiset lähtivätkin tähän. Sitten jäi vissiin sitten laitapuolista pois. Niin. No katsotaan maalista, mitä numeroita näkyy. Hyvä. No niin, ja sieltä tullaan. Kohti kärkiaikaa mennään kyllä tässä vaiheessa. Hyvä. Edelleen numero 6 pitää Mikkelä. Tämä on sitä pientä herkkua, mitä ne puhelin. Nykypää pyyskii edelle, siellä mennään. Ja niin vain sattui siellä. Number 7, kyllä siellä. Tomi ja Henna tuli maalista. Niin vain tuhokia. Meidän Viron porukka Arja Janno otti tämän niin kuin tyylikkäästi. Se vetää poikki selkään ja silloin mennään erittäin hyvin. Tämä on sitä ihanaa, katsotaan mikä se jäi. Että mitä dramatiikkaa maalisuoralla siellä. No niin. Mikael Mölsä ja Saari-Mari Niemi kompuroivat. Toivottavasti ei käydä siinä pahemmin. Pientä lepoa, katsotaan miten mutta käy. Mutta 1:26:18 kärkiaike ja siinä Tomi Fontanils ja Henna Hokka. Suomalais-ranskalainen kantopari siinä meni nyt kärkeen tässä vaiheessa.
Joo, näin siinä käy. Siinä tulee pikkusen maitohapolle. Menee kuule kintut tuossa loppusuoralla, niin se talttaa. No niin. Ja sitten seuraavat kolme paria seuraavan lähtöön. Siellä numero, pari numero 8. No niin, vilkuttelee Mohanjit, Hanadik ja Beatta Jalo. Ja harrastuksia retkely, kuntaluvalon kuvas ja juoksentelu. Ja pari numero 9. Mikael ja Päivi Tok Lahelasta. Suomi Finland ja uinti ja juoksu. Ja sitten pari numero 11 lähdössä tähän 10.11 pois. Niklas Alho ja Jemma Komulainen Oulusta. Ja sali on merkitty harrastukseksi, ei ole merkitty onko kunto vai voimasali vai ruokasali, mutta se nähdään pian. Mitä ulkopuolta kertoo? Kyllä se varmaan kuntosali on siellä niin sapakoita ihmisiä tällä hetkellä lähellä. Hyvä. Kaikki kävelee edellisen lähön jälkeen, kyllä kaikki on hyvin. Kellotalo on numero mennyt 00 1 2 6 18 tällä hetkellä johtoaika. Ja näin erä valmiina lähtöön. Siinä lähdetään klassisella tyylillä, otetaan ihan sivuotteella kiinni. Ja kilipati, kilipati, kyllä. Salilla kävijät vetääkin kovasti. Pysyykö housut jalassa? Kyllä pysyy. Ei muuta kuin sinne vaan oppeluksiin ja vähän aikaa heitä ei näy, mutta kohta ilmestyvät pintaan. Ja sitten saapuvat tuolle maastarannalle. Voi mitä rypeimistä. Hyvältä näyttää. Oli se varmasti, että täällä on portaat laskea tuolle vesteen, mutta hyvin mennään. Siellä on pari numero 11 kuule. Täällä tullaan Niklas Jenna. Tällä hetkellä takaisin kannessa. Sitten numero 9 siellä. Toki paikalle ja Päivi. Ja sitten tulee tämä Jana pariskunta siellä, number 8, numero 8 siellä. Tänne pitää ensi kerralla panna nousi ja lasku portaa. Se on ihan oikeesti. Siinä on Mahinkia. Hei, Peetta. Oululaiset on jo täällä. Hyvältä no, näyttää. Ei, on, hänä päivää. Numero 11. Niklas Alo ja Jelma Tomulainen. Ho, eikö menoja. Täällä tullaan Olli elähän täällä. Siinähän otetaan kiinni, jos tuota mennään siellä roikutaan siellä kuivaisteen vielä. Kyllä, tookit tulee täällä. Hyvä. Ja oululaiset kaartuu pikkuhiljalleen kohti loppusuoran ja viimeistä kuivaeestettä ja hyvältä näyttää. Joo, tiikerin nahka painaa nyt niin paljon tuossa kohti, että voi olla, että väsy tulloa ennen viimeistä eestettä, kuivaa eestettä, mutta nyt hei. Nyt tullaan huppuajalla. 1.21 ja risat on tällä hetkellä menossa. Niklas ja Jenna tekeekö pohjaa, katsotaan miten jaksaa jalas tehdä töitä ja siellä viimeiset metrit ei ole oikeasti. 1.31 ei ihan kärkeä, mutta heti sen rinnalle vierille näkyyks niitä muita, ettei nyt siitä karannu vain kyllä. Kyllä ainakin Oulun kärkeä aika tällä hetkellä. Hyvä. Sieltä tullaan ja nyt tullaan niin varovasti, että nyt ei ole mitään hätää kyllä sen suhteen. Miten tässä pääsee niinku kaikenkaan. Siinä on Michael ja Päivi. Ja sieltä hiipii, kuule ihan pikkuhiljaa tulee tää tiikerin asunut mies. Hyvä! Lahelanna porukka siellä. Toukit tulee ja maaleja ei kuulu. Noin! Ja viimeisellä kuiva esteellä. Vahji Tananik ja Beatta Jalo. Joo, kyllä siellä kivarnin kaakka on kasvunut. Ei kahta sanaa, etteikö tää on semmonen pitkä matka urheilu. Näin passaisi erittäin hyvin. Kolme kierrosta niin hyvin meni. Kasi. Ihan loistava, eihän tässäkään ole mitään hätää, aika on pikkusen alta tunnin, ei mitään heikkoita, kyllä tää on ihan selvä. Tuossa justiinsa, jos ottaa tuommoisia aitoja nahkavaatteita päälle ja ne kastelee, niin sinä tiedät miten käy tässä hommassa. Ne rupeaa painamaan kyllä, siinä oli pikkusen ehkä ensi vuonna uudestaan. Kyllä, se oli kova erä. Ja ei muuta kuin jatketaan heti eteenpäin. Seuraavassa erässä ovat mukana numerolla 12. Lare Lautiainen, Melinda Blomqvist ja he tulee Lahesta. Ja harrastuksena extreme-urheilu. Onko tämä sitä? Tämä on nimenomaan sitä ja varmasti. Kamera on siellä otsalla valmiina, nyt otetaan sitten live-kuvo. Ja sitten numerolla 13, Jari Isokääntäjä, Päivi Nikkinen Hyvinkäältä. Pyöräily, salilenkkeily ja rappusissa rymyäminen niin, että lihakset naukuu. Meillä harrasteena siinä. Ja onko numero 14 sitten siinä seuraavana potiin? Arkadi Fedorov ja Manina Inessa from Russia. Daily meininki. Ja musiikki, harrastus ja professional DJ.
Hyvä. Siinä kolme kumpoa. Nyt lähdetään jännäämään, että miten käy. Minä rupeen tähän radalle, että jos mä pääsisin kuvaa. Eikö siellä ole jollakin kamera mukana? Enää mene Pertti ette, hyvä mies. Yhenkinen pesisin jonkin valokuvan, mistä se tietää? Pertti Tyyliins. Heitäköhän tullut pois vielä? Enää heitä hattua, se on Ponson arvokas hattu, niin kuin minullakin on. Niinkö? Ai sulla on vaan. Ai sä sait puhuttua ne ympäri. Hyvä, ponsilaisia pitää saada puhuttua. Jännittynyt hiljaisuus, seuraava erää no, on sitä nämä ihmiset, siellä on sakkia, vaikka kuinka paljon kaikki on hiljo. Mitenhän ne on? Pitäis saada meteliä vähän tähän. Tämä ei ole mikään leikin asia, Pertti. Ei vai? Ei. No hitsi. Minä piirtelen vielä semmosia hyppyrikkiä, että... Alan no niin, palokuntaa näköjään tarvittiin sinne. Hyvä. Ja sitten valmiina lähtöön. Ja siitä pamahtaa lähtöverkki. Ja kyllä todella raivokkaastihan sitä taas lähettää, mutta kyllä tuo Venäjän pari on kyllä hirvittävän näköistä meininkiä. Siinä sinisteri vaan juhtahtaa, kun painuu tuonne vesihäältä. Aika lailla yhtä aikaa siinä mennään, mutta kyllä siinä meidän eroja pikkuhiljalleen tulemaan. Tää pitääkö askella? Se on kun johtaa valokkuuhun, mikä on tunnänsä. Ei se mikään kamera on, mutta hei! Johtaa tätä erää. Ja sitten tulee Venäjän pari toisena, mutta aivan siinä kintereillä sitten seuraavatkin myös. Kyllä kireeksi vetää. Rakkaa peliä. Katsotaan miten käy. Kyllä ohitus, kato Olli. Se on harvinaista herkkua näillä radoilla. Ai että selkälihakset hytkyy vaan siinä kun mennään. Sano muuta, en tiedä kellä, mutta viimeinen kuiva este tuolla Suomi on tulossa siellä kädessä nyt tällä hetkellä. Lareja menikö, kun siinä on, kyllä. Number 12, mikä aika, 1-4. Nyt tullu huippuaika, kuule, jos tämä... Nyt tehdään hyvä aika. Joo. Eikä ylampua tarvii kyllä tämä mies, eikö puskuttaja maalissa nyt. Ja kärkeen. Ja sitten tulee toinen Suomi pari sieltä. Jani ja Päivi, ja aivan hyvin menee sekin, ei oo mitään hätää. Ja sitten ihana. Meidän Venäjän pari sieltä tulossa, Arkadia ja Havaniinaa. Ottaa hei, siellä otetaan yleisö niin kuin pitää ottaa näissä lävitellä. Ja sitten otetaan tuo maalisyleily. Se on ihana tuo homma. Noin se menee, ei siinä ole mitään. Ja tuolla ne kuivattelee siis sen sahapurussa itsensä. Ja... Joo, eihän se tämä kaveri ollut mikään ensi tämä laalu sillä, se onkin ujaa tosampia. Ei se varmaan ollut. Ei ollut tämä kaveri vielä. Hyväkö pienen laalupätkä vai? No niin, ja seuraava erää. Meillä on valmiina sitten lähtöön numerolla 15. Hannu ja Saana Kuivas Oulusta. Ja heillä on harrastukset oikein järkevät, nimittäin siivous ja ruuanlaitto. Joo, kummalla on kumpi, niin sanoppa se. Ja sitten numerolla 16. Mikko Kaasila ja Leena Ryhänen, ja hekin tulee Oulusta. Nyt on oululaiset tullut linja-autolla tänne paikalle ja se on oikein meininki, se niin pitääkin. Ja numerolla 17, Jakob Knurbori ja Lina Knurbori from Viborg. Sellainen on Viipuri. Ja lautapelit heillä harrastuksena, pakkitammi, mylly ja niin edes poispäin. Ei muuta kuin liikenteessä. Teki mieli tässä vielä tehdä, että nähdään minkä kokoinen ollut se Oulun linja-auto. Kaikki oululaiset käsi ylös. Ota minä lasken 1, 2, 3, 4, 5, 6, on tuolla se. Pikkupussilla ovat tullut, ei oo mitään hätää. Ensi kerralla vähän isompi. Tai peräkanna. En minä kyllä tuolta puolelle laskenut vielä yhtään tuon pois. Ari, alka valmiina. Hyvä, ja torvisoittokunta soittaa Oulun marssin tähän kohtaan. Just näin. Se on tämä Utajärven ryhdikkästä. Kappale nimittäin. Näkään kysymystä, onko Antoppi? Jaa, no en viite, kun niillä on mädössä neuvotteluluita tuossa nuotiolla, niin odottaa. Ja
näin! Pamahtaa laudat yhteen ja sitten tämä pari lähtee. Kolme lähes samanlaisiin asuihin pukeutunutta paria. Musta väri on valttia tässä kyllä. Nyt ei mustia pekkoja tässä tunnetta. Kaikki on samanvärisiä. Ja varovaisesti altaa tehnyt ennen ryppäämällä. Ja tasaista tahtia eteenpäin ja ei muuta kuin altaalta ylös ja siitä lähdetään. Nyt varmaan on 15, mikä on, katsotaan mikä menee, mutta hyvin menee, ei oo mitään. 15 kädessä, 16 kakkonen, 17 kolmantena, 15 on kädessä. Ouluhan mitä? Sielläkö rähmillemän? Oulu Hannu on kädessä, nimittäin saadaan kanssa ja ensimmäiselle kuivalle esteelle, mutta älä hattaile, sieltä tullaan. Sieltä tullaan! Hyvä. Ja hienosti hänen palinumero 15 johtaa. Hyvä. Sopivat välit. Elikkä Hannu ja Saana Oulusta. Eivät pääse kuottamaan toisiaan katsoa, niin sopivat välit. Ettei ei, oululaisilla on kaksosjohto tässä on vaiheessa tästä eräästä. Eli Rönkkö ja Leila tulee ihan saman perässä. Nyt on. Mutta kyllä se 15 siellä on ainakin tällä hetkellä, se hylty on viimeiselle esteelle, niin kyllä Anno ja Saana tämä homma hoitaa. Tullaan sieltä kyllä toinen Oulun pariskunta, onkohan naapurista, tuli kysymään, että jätinkö mennä teille viimeksen. Sen ei muuta kuin kirrii siellä kulja vaarissa Oulun parissa, olla Anno ja Saana ja sitten toinen Oulun pari on siinä heti aika hyvin. Mikko ja Leena, sekin on marsseja. Onko mitään tietoa siitä Jaakobista ja Liinasta? Kyllä, täällä tullaan. Sellainen on viipuri. Panno Liino, siinä ei muuta kuin tulla ja viimeiselle kuivalle esteelle. Kyllä se on selvä peli. Ei ole mitään, että katoppa tämä tekniikka, ne on harjoitellut tuolla. Hyvä, hyvä, Jakob ja Liina. Norsborit. Frans Viborg. Just näin, ja loppu. Loppuripistys, kun ei väri just. Tätä vähän ajattelin, että miten epas on kannusteen muutenkään just näin. Hyvä, ja valtavia aplodeita, hyvä. Hyvä. Hymyssä tuimeni. Tämä pari on kyllä ihan loistava, eli tähässä. Hymyssä tuimeni. Hienoa. Grunoborgin pesue oli siinä ja kaikki onnistuneesti maalissa. Ja sitten seuraava erä siellä numerolla 18. Lähtöviivalla Nurmijärveltä Klaus Kaukovalta ja Kristi Muotala. Ja maastopyöräilijät ovat, nähtiinkö Tahko Maltaan paikassa viime viikonloppuna? Ei tähdetty nähdä, mutta tervetuloa Soukajärvelle. Ja numerolla 19. Saattaa nyt jäädä pois pelistä, numero 20. Tulee pari Jyväskylästä, Perttu Saarinen ja Pitsa Pilkkakangas. Kuntoilu, musiisointi, retkeily ja retkuilu. Siinä harrastuksia hyviä öykunkantajille sopivia. Ja numero 21, 21 from Holland, Netherland. No niin, Hollannin porukka on tässä. Reet Raipi ja Maija Reus. Yes. Ja harrastuksena on juuston pyöritys, cheese juggling. Arvasin. Kyllä se on. Ja onko sveitsiläisen vai hollantilaisen juuston? Kysypä sitä vielä. Aura juusto. No just oikein, minä arvasin. Täällä on hollantilaisia nyt niin paljon, että niitä on mahtunut pieneen pussiin melko paljon. Minä ainakin edellisen päivänä tapasin ja kysyin. Tuo herrasmiehen näköinen mies, joka tuossa kuvaa tuossa vesijahtaan vieressä, niin on from Nederlandista. Se sanoi, että meillä on huippuparit. No niin, katsotaan, miten käy. Jätetään, miten käy. Niin. Hollanti ei futiksen emmeistä tänä vuonna rellestä, nyt katsotaan korjaamattilanne eukkaan. Ne on panostanut eukkaan. No niin, ja nyt lähdetään. Ja nyt lähdetään vetämään vaan kovasti. Kova vauhtia, Jyväskylän pari tulee ensimmäisenä. Ja hollantilaiset ottaa kiinni tuossa ilmalennon aikana. Kyllä, kyllä. Pitkäkasvuinen hollantilainen tulee sieltä ensimmäisenä vesihaudasta ylös. Mutta jyväskyläläiset tulee rinnalle aivan yhtä aikaa. Kyllä mennään hollantilaiset tahtiin tällä hetkellä hyvä. Reise majaa, mutta aivan hiipii perässä. Hiipii Perttu ja Pipsa siinä perässä, mutta missä meidän kolmas pari tässä tulee? Ei mitään hätää vielä, on tässä kohti, ei kannata hengittää raskaasti pätkääkään. Klaus ja Kristi menee siinä ihan hienosti ja siellä mennään kuiva asteelle. Nyt tulee valtava loppukaan. Kyllä, Perttu ja Pipsa Jyväskylästä johtaa tätä erää.
Ja askele kun kevenee vaan tuolla viimeisen korva ja viimeiselle kuivaesteelle. Huitelemaan ihan omia matkoja tuonne. Katoa etteivät oikaise siitä tuonne kentälle. Ei täällä mitään hämminkiä ole. Kaukolasin partiota kuuntelemaan, sehän lopetti äsken, mutta ei mitään hätää. Hyvä, sieltä tullaan. Ja näin accordion saattelemana nyt tehdään nimittäin kärkiaikaa tällä menolla, jos ei mitään satu. Nyt tulee hyvä tulos, erittäin hyvä. Loistava, aivan valtava hieno tulos, 11 ja Risa, mutta ei ole pahasti perässä, ei ole pahasti perässä kyllä. Seuraavaan parikkaan sieltä tullaan ja tultiin noin käsi, katsoppa, aivan ihanasti meni Hollannin parilla. Mutta missä on? Where they are, sanoi ranskalainen, sieltä tullaan. Että kato, musiikin tahtiin, lanteet liikkuu. Tää on, oliko se tämä just se maastopyöräilymä, että musiikkiharrastajana ja niinhän siinä käy, ei ihan. Täältä tullaan. Kristi, Klaus Wall, kaukovaltaja, Onnala Kristi. Näin maali hiipien tuli. Aivan, eikä ole semmoista raskauden häivääkään. Kaikki hengitys kulkee normaalisti. Olisiko käyttänyt vello kakkosta tai jotain vastaan? Äärettömän. Ja naureskellaan. Siellä naureskellaan vaan ensi vuonna tulla ja näytetään, missä mennään. No niin, ja seuraava erä. Minäkin mielenkiintoista seurattavaa. Numerolla 22 jälleen kerran Rutakon areenalle asetta Joni Juntunen ja Jaana Haavikko. Suomi Finland. Ja harrastukset eukon kanssa ja hyvin pukeutuminen ainakin tänä vuonna. Ja numero 23. Nicoletta Matteo ja Emanuela from Italy. Hei! Kiparla Italy, kipa bene. Ja sitten siellä numero 25 tulee Espoosta Petri Nousiainen ja Norra Männistö. No niin. Korjaan, on siellä 24. Hetkinen, ei otetakaan vielä 25, että on tuo 24. Sillä nimittäin Hyttisen Mikahan siellä onkin no näköjään niin. Paikalla. Eukkoinensa Elvis ja Marilyn näyttää ainakin minun silmään olevan siinä. Eli nämä kolme paria, 22, 23 ja 24, siis tähän tarvitaan. 25 niin. Siinä seuraavaan. Näillä, joo, ei mitään. Nytkö Elvis lähtee, onko kitaria? Ei mitään kitaria siellä. Se ottaa You Are My Destinyä. Ei kun kuka se muuten laulu sen viimeksi, mä muistan. Reijo Taipale. No niin, ja lähtee erää liikkeelle. Ja italialaiset painuu keulaan. Kyllä, mutta Jonipa ei aina peritti, vaan ottaa siitä hyvän sivupaikan. Matteo Emanuela. Ja katsotaan, mutta hei, Mario Prossi! Mario Prossi, Jari ottaa sieltä ensimmäisen paikan. Se ottaa vaihdon, ottaa kuule juomaa. Vihjala Maria Karamellia. Italian pari ottaa siellä käden vapaana systeemille. Matteo, hitchit, go. Mutta nyt näyttää siitä, että kyllä ei täällä mitään kitaraa ole täällä miehellä kyllä, mutta ei siihen. Katsotaan nyt, jos se maaliin menee, niin minkä soito se ottaa sieltä tulemaan. Nyt jäi Joni syömään niitä karamellia tuonne, mutta hyvä. Go. No niin, täältä tullaan. Kovaa vauhtia pitää Italian pariin. Nicoletta Matteo ja Emanuela from Italy. Ho. Näin se menee. Kato miten. Semmoisella säästöaskeleja. Mitä tekee Mario Bros? Huomaa tulee kuule pyyhkäsemällä ohi. Voi että maata. Elvis kiihdyttää. Elvis kiihdyttää. No ei, mikä ihme. Ja Joni painuu edelle. Kyllä Elvis kiihdyttää. Kuka se erillinen juoksija siinä on? Kysyn numero. Mutta hei, Italia tulee sieltä. Italia, joka myöskään ei ollut jalkapallokentillä nyt, yrittää täällä eukokarossa niin mainittaa parantaa. Ne on taitavia jalkapalloilijoita, mä tiedän sen. Ja huomaa askel, huomaa käsittelyä äärettämään. Ottaa yleisö. 23, Matteo Emanuela from Italy. No
loistavasti tultiin maaliin, mutta mitä seuraavalle? Tää tapahtuu aivan ihmeellisiä juttuja. Joukkosen Joni tarjoilee karkkia yleisölle. On nimittäin sen verran rentoa menikin. Tuosko se? Mihin? Elvis taitaa laulaa. Mitä ihmettä se tekee? Nyt siellä kyllä... Nyt on kyllä hämmentävät tilanteet. Tulkkia poikkeja. Tilanteita nyt siellä syödään karamellia tietysti koko pussillinen. Ja... Voi mahoton. Voi nyt loppukiri hei. No loppukiri nyt siellä mitä. Eikö se, eihän se sua aikastua sitä karamellia. Tiedätkö oli, mutta karamelli voi syödä sillä vesi hitaasti, jos on paperikaramelli. Toista päästä Aaki nuolaso ja äkkiä kiinni. No niin, nyt voi... Joni kiinni. Ariel Brose! Siellä Joni Juntunen. Jaana Haavikko kiertää tuolla ja sitten ne jakelee karkkia ryökkäleet vielä. Tää tuolla rankkaperulla. Ja huomatkaa tuohon hymy. Jonilla edelleen tuo sama hymy. Siinä on pikku vileikiä tuossa hommassa, mutta hyvin menee erittäin hienosti. Olis oli vaara, mutta hei, meillä on mitään hätää nyt on tämä meidän Elvis-pari on siellä. Ne kävi pienen keikan heittämässä tuolla perällä. Ja loistavaa toimintaa. Tässä taitaa olla vähän semmonen, sillä en tiedä tätä. Joutuu tosi toimiin ennen kuin mennään naimiaisiin. Ei kun mitä ne tekee. Naamiaisiinhan ne menee, niin tietysti. Nykypäivänä. Siellä läpsytellään isoja vitosia ja pieniä kympiä. Katsotaan mitenkin näkee. Mutta hyvin, kaikki pääsi maaliin. Se on tärkeetä, ettei tarvii ruveta ehtimään. No niin, hyvä ruveta katsomaan seuraavan erän koko panoa. Siellä on 25. Elikkä Petri Nousiainen ja Noora Männistö Espoosta. Salja ja lenkkeilyä heillä harrastelija ja siinä hierotaan vielä ukon hartiat, että kohta mennään. Ja vierestä 27. Nikke ja Niina Mäntysorvari Jamparilta ja CrossFit porukkaa tämä, elikkä kuntoa riittää. Ja sitten silmäni rekisteröivät numero 29. Se on Chris Hepburn and Tanisa Prince from United Kingdom. Olivat mukana tuossa sprinttikisassa. Ja nämä kolme paria liikkeet. Ja mehän tiedetään ennakkoveikkailusta, että kyllä Tampere on kova sana tässäkin lähdössä, mutta onko se kumminkin sitten Puolan pari? Ne nimittäin teki eilen aivan selvää jälkeen, kuule, kun ne otti tuolla sprintissä tätä hommaa. Se meni erittäin hienosti. Katsotaan, miten tänään käy. Siellä on nimeltään Edward ja Dorota. Tänään ottamassa luulot pois kuule muulaisilta. Ei ole. Puola on nimittäin voimakkaasti nousemassa eukonkanto maaksi. Ehkä kakkoseksi Suomen jälkeen. Katsotaan nyt, miten käy. Ja erä valmiina lähtöön. Kolme kovaa paria. Ja tällä hetkellä kärkiaika ei ole vielä lähellä tuota minuutin haavoreja, missä tuossa vähän sen puhelisti ja kovimmat parit taitaa olla vielä tuolla edespäin. Tämä oli hättäle kyllä, se nää vetosavi. Se on selvä peli, sinä ei oo mitään, että sieltä tullaan. Onhan se kyllä tosiaan. No niin, ja Eeron lähtölaudat irvittävät. Lihat nousi hartioille. Ja näin annetaan nää lähtömerkkiin ja siitä lähdetään panelemaan. Ja britit, nenän mitalla kärjessä vesihautaa. Porloistis vai? Sitten he menevät. Hop, step and count. Kyllä, näin se homma onnistuu. Ja kyllä, ei siinä paljon eukon pääkielinyt katsoa. Hyvä, onko oli vähän sivun katoinen menemme. Kyllä britit on kärjessä enemmän puolalaisia, mutta heti hengittää vieressä. Siinä on Nikke ja Niina. Nikki ja Niina heti tulossa ja täällä on teipattuna ihan semmonen mies, joka on ihan selvästi Petri ja Noora vetelee täällä ihan, mutta jälkipäävalvoja ne ovat tällä hetkellä, ettei oo keitä jäänyt rusan varteen silläkin. Jäikällä kuivaistelle britit jo hyvää niukasti. Oi ei, tuossa me... Ja tamperelaiset tulee aivan siinä hyvässä tuntumassa. Ja kovaa vauhtia pitää brittipari, tällä hetkellä 52 sekuntia mennyt vasta. Elikkä hyvää aikaa tavoitellaan tässä kierrossa. Ja sieltä tullaan, sieltä tullaan. Lisä tänissä, go, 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 go! Hirveesti, go, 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 go! Ei kaatakaan vauhtia, sieltä tullaan nimittäin. Chris Tanissa from Great Britain ja Britain.
taakse. Ei ihan siellä minun lupaavassa niin ajassa, mutta ikään siitä pääsi 27. Sieltä tullaan kakkosena Mikke ja Niina. Mutta sitten oli semmoinen foliopaketti kätinen nainen siellä kyyvissä. Onko sitä näkynyt ollenkaan? Se on semmoinen, siellä vielä on yksi pari siellä jossakin. Sieltä tullaan. Eikö se ole isänä käissä tuo paketti? Mä että voi. Täällä tullaan ja nautiskellaan. Joo, niin on, kyllä nautiskellaan ihan oikein. Noin se pitää tehdä, jos mennään näissä hommissa pärjätä. Ei liian vakavasti otto ollenkaan. Siellä on nimittäin Petri Nousiainen, Noora Männistö, Espoo, Suomi, Milan, Sali, Nekkely. Nyt ollaan lenkillä. Lenkillä ollaan. Valtavia aplodeita loppusuoralle. Siinä melkein yksi kätisenä tulee tää viestintä. Hyvin menee. Siellä oli varmaan veto naapurin kanssa, että jaksatko maaliin hyvin. Kyllä, ja arvoisa yleisö tällä hetkellä siis kärkiaikaan 1-12-72 äskeistä parista. Quick Hepo on tässä, niin the Prince. Number one, that's right now. Ja sitten seuraavaan erään numerolla 30 juhlallisen avauksen äsken suorittanut John Lund and the Paris Teasing from United States. Hobbies, what's going? Ja oli niin ylpeäksi saaminen, tämä on hyvin hämäränperäinen harrastus, tämä kyllä. Ja 31, Harri Niskanen ja Minna Vaikkinen Kuopiosta harrastuksia, jääkiekko ja kaupan teko, ilman muuta. Ja sitten numerolla 32, Chuchu, Maxim Parshakov, Anastasia Parshakova, from Russia. Eli Venäjältä tullaan. Venäläiset on nostanut profiilia viime vuosina tässä kisassa. Katsotaan, miten tässä erässä käy. Kolme kovaa paria. Ja monena vuotena tuo John Lund on tultu näkemään hyvin spesiaaleissa vehkeissä. Tänä vuonna hän on ihan omana itsenään ja kahtelee sen näköisenä hänellä on kärpän katanto. Nyt mennään eikä meinata kohta. Sora lentää ja vesi ryplyvää. Joo, siinä Johnilla on aina ollut sen verran kuteita vielä, että kun ne kastuu tuossa, niin 10 litroa vettä lähtee kientelemään. No niin, järä lähtee liikkeelle. Ja tasaisissa verkeissä ja venäläiset painuu ensimmäisenä veteen. Oi, siitä mennään. Tänä päivänä se on ihan oma, siitä tullaan. Maksia! Kumpiko oli ensimmäinen? No sano muuta, kyllä se meni Venäjän puolelle nyt, mutta siinä on pientä semmoista kampuimista tässä hommassa, että jos Formula 1 olisi ollut, niin kyllä siellä olisi Vettelin nostanut hirveän möhäkän tai Hamilton vai mikä siellä on. Sano, että minua en sano ohittaa normaalisti, tuli aita vastaan. Kyllä, edelleenkin kärkiaikana tuo siellä on neuvottelut menossa sinne rahaseen. Kaksi pitää kutita. Joo. Siirrytään seuraavaan erään. Siellä on no, hyvä, 16.38, ei ollut voittoa. Onko pari 30? 34. Onko numerokirja Olli vai?
34 pari on siellä Juhani Pavlov ja Ulla Pavlov Haapajärveltä. Hölkkä, kahva, kuule, urheilu ja yrittäminen. Tervetuloa Sonkajärvelle. Ja numero 35, Jukka Ohtonen ja Jonna Alho Jyväskylästä. Ja koripalloilijoita ovat näkee heti tuosta jalkoterän asennosta ja pitkäkasvuisuudesta. Onko pallo nelikkaa sijoittu? Ei sinne. Ja numerolla 36. 36. Brian Lindstrand ja Martina Granberg from Sweden. Eli Ruotsista tulla, tervetuloa. Velkommen. Miten sinä, Pertti, selvitit? Minä otin ruotsiksi tämä sama asia, mitä nää äsken sanoin. Se on varmaan yhtä hyvä numero kuin mullekin yläasteella. Teillä on tämä mitä? Soittokunta siellä puhuttelua röyriä lähtee käymään kahvilla välillä. Olli, erätänä heitä vielä, ne on niin nopeita. Sanoin, että kulkee venäköistä, että soittokunta pääsee alta pois. Itse. No niin, ja nyt lähtee seuraava erä. Liikkeelle, ja numero 35. Ohtonen ja Alho Jyväskylästä. Jyväskylän paristo tänä päivänä pitää näitä kovaa vauhtia, kyllä, ehdottomasti. No, Keski-Suomi on lähempänä Sonkajärveä kuin tuolta esimerkiksi joku Norja tai joku Italia tai sillä, miten tulee erittäin hyvää kyllä. Tällä hetkellä onko 3-5? Jukka ja Jonna, Ohtonen, Alho, Akselilla mennään. 3-4, Juhani Koulua. Eli kakkosena semmoinen sopiva välimatka, että ottaa mitenkään. Nyt näyttää Ohtoselle erittäin hyvää valoa. Mutta Ruotsi, Ruotsi sillä on. Se on pistänyt onko se varma, että täällä on Ruotsin pari? Onhan se tietysti. Liput on posta. No niin, ja Jyväskylän pari, Ohtonen. Go! Onko se nostaa mekkoa välillä? Ota vähän. Tullaan. Ei mitään hätää. Kato nyt sinne. Ruotsalaisilta tippuu hame. Ei voi olla to. Kyllä sinä, mutta ei se. Se on tämmö. Peli on tätä. Hei. Kyllä se tiesi, että tuo ottaa vettä kyllä. Sillä on vielä joku pumpuli, joka ei maassa oikein kunnolla vettä. Nyt näyttää siltä, että kyllä sieltä tullaan. Kyllä sieltä tullaan Ohtonen, Alho. Jolta näyttää. Ja loppusuoria. Kello näyttää ihan mitä sattuu. 1.20, hyvä. Hyvä Jukka, paina. Juhani ja Olla heti kakkoina perässä. Ja pientä semmoista ihmistelin makua, olisiko siinä joku semmoinen juttu, että se pikkusen alkaa lopussa painemaan, mutta mitä on se Ruotsin pari selitystä, ei mistä hätteä ole. Miten löy mekosta kiinni ja... Jaha, mitä sitä laulata? Burgriin, Alli humppa. Burgriin, Alli humppa, Alli humppa. Nyt appasuoraan lukii ruotsalaisille. Hyvä se go. Hyvä. Ei ole mitään hätää, kyllä ruotsalaiset tämä homma hoitaa. Mutta nyt tänä etänä pelaa jalkapallon siinä, ne näyttää tietysti vaikka minkä näköisiä. Siellä on Brian ja Martina. Bra. I think we cannot do only. People in charge. Yeah, yeah, bra. No, bra. Kyllä, loistavia suorituksia. Okei, siirrytään seuraava erä. Pistetään taas vähän vauhtia lisää. Numerolla 37. Minulla on ilo ja kunnia esitellä teidät Kuopiosta saapuvat tehopariin Ville Pirttinen ja Mira Kauppinen. Numerolla 38. Radalle säntää Paukarlahden salamat, eli Antti-Ville Pekkaliin ja Enni Pekkaliin. Ja kuten huomaat, iloisesta ilmeestäni niin harrastuksia crossfit, kalastus ja moottoriurheilu, eli kovasti voimalla ja mopolla ajetaan ilman muuta, näinhän se mättöön. Ja 39. Jotti, nainen, tulee sitten Liettuasta, from Lituania, Vitautas Kirjauskas ja Neringa Kirjaskene. Nyt on mulla semmonen tunne polvinumpiassa, että nyt on kovaa pari. Pankkaapa sekuntarinen nollille, niin katsotaan mikä tulos tulee. Ja 1.12.72 on tällä hetkellä se aika, millä ollaan mestaruudessa kiinni.
pikkuhiljalleen peli alkaa tiivistyä. Siinä tippuu vielä, ei lähde hätäälle Ollikin, että se on sen verran paria vielä tähteen, että mutta tää vie jo pikkuisen rahaa tuonne matkan värjestä. No niin, hei, nyt lähettyy kyllä raivokkaasti. Päivän kovinta alkuvauhtia nähdään, nyt Liettoon pari menee aivan hirveätä kyytiä. Hyvä, hyvä. Heillä on selvästi menestymisen merkki tässä touhussa. Loistava, ja tuli hyvin altaasta. Hei, katsokaa tuolta. Viettää sinne rinnaa. Ja sitten tuolla on kyllä isällä hengitysvaikeuksia. Hän kyynärsiä suussa tuolla. Ei mitään, mutta nyt tulla on kova aikarista. Kyllä sinne minuutin tuntuma tällä hetkellä. Siinä on hyvä. Vittua parilla. Vittua hyvä. Ja nyt tässä on todella kovaa. 3-7. Ja aika ei ole mennyt kuin 42 sekuntia vasta tässä vaiheessa. Ja Liettuan pari tulee todella hirvittävää vauhtia tällä hetkellä. Ja 50 sekuntia vasta mennyt nyt ollaan kärkeä jättikin ihan ehdottomasti. Tulee. Kärkiaika on tulossa äärettömän hyvä aika. Niin eikö voi jostain. Jostain on Disneyinaa. Istollaan. Ykkola 50 ja ylivoimaa se johtaa. Number one, tässä on now. Henkilö johtaa aika, mutta Olli Priipappa nyt tämän Kuopion paria vähän tämän tietävät, minkä pitää tulla. Ne on siellä vielä tulossa loistavaa juoksu. Ehkä on hengestyneen näköisiä. Kumartelee, jakaa nippareita jo tässä vaiheessa. Voi hyvä hyppyrä täällä. No, Kuopilla se tullut kuin kerkiä. No, tullut. Minä ymmärrän. Antti Ville Jussi on tulossa siellä ja hyvin menee. Minä jo ihmetellyt, että miten se tuo Antti Ville pystyy hengittämään, kun pitää kynnyrkätä suussa, mutta hyvin se vaan jaksaa, ei mitään. Kyllä, ja paljalla on sellaista saatuskelloa. Kattahan mä tapua. Amiralle kannustusta, hei! Hyvä, hyvä! Ollaan loppusuora, kyllä tämä tästä hoituu. Just näin! Hei, kun pakottelee vaan takapuolelle, niin siitä se isäntä herin. Just näin. Loistavaa toimittaja, selvis paljon. Hieno. Todella hyvä juoksu. Kyllä, ja nyt saatiin siis uusi kärkiaika 1.05.10. Sillä ollaan nyt mestaruudessa kiinni tällä hetkellä. Minä panin jo ylös, mä olin 1.05.10, minä laitan jo ylös. Kyllä, nyt on taas Kiljauskas ja Nirini Kiljauskini formuli joinia. Number one just right now. Mutta pelihän on vielä kesken. On. Se on nuori. Ja tultaan kaksi teoni tuonne lähtöviivalle ja otan sieltä numero 40 on paikalla. Henri Lehti ja Katri Lehti Helsingistä. Musiikkia, voimalla, pitbullia ja juoksua harrastava nuorekas pariskunta nostaa housuta ja valmiina lähtö. Tervetuloa Rutakolle. Ja sitten numerolla 40. Yksi Simon Kosit Juhan ja Anne Eskelinen. Anne Eskelinen, paljon käytetty nasakka kattoneukko näillä markkinoilla. Jes! Tuo on kyllä hirvi puoli geeniperimältään kyllä tuo kantoherra. Ja numero 45. 45. Muutama pari jäädystä välistä pois. Henri Hotinen ja Elli-Noora Naulaniemi Espoosta ja patikoinnin harrastajia. Katsotaan, onko vauhti nyt patikointia vai mennäänkö kovempaa. Ei muuta kuin radalle ja soraa lentämään. Niin tuohon kun sanoo, että nostaa housia. Mä en ole nähnyt, että ne laskoo niitä housia tuolla lähdössä. Mutta mistä sen tietää? Tää on ihan semmonen kansainvälinen ohjelma, mistä sen nykyään tietää näin. Keventäähän se aika paljon tunnelmaa ja sitten painoa yleensä. Ja jos joku ei vielä tiedä, niin täällä katsomaan baari on muuten auki. Jos joku meinaa kuivettua, niin pelaamme löytyy. Kyllä, onhan meillä nyt vettä siellä mukana, ettei tarvitse tuohon altaalle. Jos ei hirveästi ihmeisiä räämällä tuossa altaassa, niin niille on tullut jano. Tän kutsua palokunta tuomaan lisää vettä. Ja siellä liettualaiset tuulettaa, kyllä. Kielkeli, voi hyvä. Tiukka pari, ei paremmin sanoa. Loistava juoksu, erittäin hyvä. Ja minä veikkaan, että se ei ollut päivän kovin. Oikkohan puhtaasti sanoa. Loistavaa! Hyvä, valtavia aplodit. 0-5-10 tuonne. Ja seuraava erä valmiina lähtöön. Peli on vielä kesken. Ja pahasti. Ja näin pamahtaa sitten lähtölaudat. Ja tasaisena rintamalla painetaan ja kuin hirvi suorastaan pari numero 41 tulee. Hyppää autaaseen. Siellä katsellaan, että minkä tulta lähettää.
Ykkösellä tulee ehkä hirvi, kakkosella tulee yleensä erittäin hyvin nousee kyllä tuolta. Hirvet on maasto enää äärettömän hirvi, eli tuonne tällä hetkellä kädessä. Se on ja sitten 4-1. Eli Henri ja Eleonori siellä ja sitten 4-1 eli Simon ja Anne on kakkosena ja sitten mennään siellä tullaan nimittäin tuota 4-5 heittää ensimmäisenä kuivaisteelle. Ja Espoon pari johtaa tässä vaiheessa tätä erää ylivoimaisesti. Ja hirvimäisellä tyylillä painellaan siellä sitten kuivaesteellä ohi. Kovaa kamppailua. 41. Simon Kojjootti from Germany. Like reindeer. Tasainen hyvä juoksu näyttää. 4-5 Henrille ja Elinorella olevan tuolla. Viimeinen kuiva esteen sieltä tullaan. Hyvin tyylikkästi se ottanut tasamatka koko matkaa. Ja maali lähestyy sinne. Ei hirveesti tulee hirvi sieltä. Äärettömän hyvin loppusuoralle kamppi. Minä ihmettelen, että näinkin on jaksanut sieltä juosta, mutta hyvin tulla. Erittäin hyvin pikkusen puristaa. Punainen nenä on noussut otalle. Sen verran on rasitusta ollut. Ja ottaa löysät pois Jees. Tuosta nyt tuossa. Gris. Minä en tiedä, että mä suomalainen sanoin, että kyllä se kuivattaa tuo purun päällä, niin siinä nyt kuivattaa ihminen. Grinja! Kyllä. Seuraava erä. Siellä valmiina lähtö, siellä sydäntä pidellään jo valmiiksi, parissa numero 46. Antti Koivunen, Konnevelta Keski-Suomesta ja Sini Koivunen lähtee nelikutosella liikenteeseen. Crossfittiä, kalastusta ja rakennushommia, vasara ja nauloja, naulan ja naputan heillä tässä. Ja sitten numero 47, 47, Joki Kosjukova ja Jana Pesolicina from Russia. Perhe-elämää viettävät vuoristohiihtoa ja uintia siinä sitten sivussa ja numero 49. Se on Jyrki Kähkönen Viinijärveltä ja hän on löytänyt sieltä näppärän kannettavan. Kylläpä näin saunominen ja syvämiettinen filosofia mietiskely on Jyrkillä homma. Häntä jututin tuossa kahviossa ja huomasin, että kyllä näin on. Ajatus löytyy, mutta nyt lähdetään ajatuksen kanssa. Starttiin, kolme kovaa paria. Istuu tuohon pukille ja rupeaa miettimään, että mitähän mä oon oikein tekemässä. Katsotaan mitenkään tuossa vesialtaalla ei hirveästi kannata pitää. Ja pikkuhiljalleen tämä finaali lähestyy ratkaisuvaiheita ja kyllä nyt Liettuan pari on kyllä vahvasti mitaleissa kiinni tällä hetkellä. Ei voi mitään. Luotetaan loppuhuipentumaan, sieltä lähtee kohta tulemaan arvota tänne, niin lähtee enää. Ja näin pamahtaa sitten lähtömerkki. Ja siitä kolme paria lähtee liikkeelle. Kipin kapin. Ei muuta kuin vaan. Rauhassa vesi auttaa, se ilmoittaa. Miten kuka vaan. Varovasti. Onko kyllä meille? Kyllä. Rupesti, että oli kohta, mutta paljon viileempää kuin puhelta. Hyvä, katsotaan me. Seiska pari on Jörgi. Ykkösenä tällä hetkellä 4-6 Antti ja sinne heti kakkosena perässä ja sitten nousee sieltä 4-9 Jyrki ja sitten kannattava on siinä selässä, niin me ei vielä tiedä, mutta sitten lähtö. Hyvin pysyy siellä klassikin asennolla, kuule 4-6 mukana tässä hommassa, eli Antti ja... Ja sieltä tullaan. Täältä tullaan, kyllä joo, ei jäänyt mitiskeliä, ei se jäänyt onne tukemaan mitään. Mitä tuota Juhani Hankin rautatien kirjoittaa? Ja Koskikovit johtaa tässä vaiheessa. Venäjän taiteilija siellä varmaan ihan satakakurvissa tulossa. Sitten lähdetään tulemaan viimeiselle kuivalle esteelle. Hyvä tasainen tahti on kyllä ollut. Ehdottomasti on ollut Jörgille ja Janalla. Erittäin hyvä tasainen tahti on tulossa ja sieltä tullaan. Venäjän maata tulee ja loppu suoraan aukeaa tuolla, mutta pikkusen on semmoista hiilisyysirvistystä, mutta ei kun maali tulla, loistavaa suoritus. Aika 1, 3, 2, 5, 6 ja Risa
Ja sitten tullaan, tuota tulee vähän sieltä kiipimällä. Mä huomaan kyllä, että rappusia pitäisi panna tuonne vesialtaan. Nyt menee sillä pitkällä loikalla. 4-6. Antti ja Sini, Toivonen, kakkosena tässä edessä maaliin. From Finland! Ja sitten lähtee sieltä 49. Se on Jyrki. Ja Jyrkillä on kannettava. Hyvä Jyrki! Siitä kaikki käsit leviälle ja eko menossa maaliin. Hyvä Jyrki. Loistavaa. Kyllä se vaan ei sinä auta. Hienosti se vaan meni. Kaikki pääs maaliin onnellisesti, se on tärkeää. Eikä kukaan ole kadonnut matkalla vielä toistaiseksi. Aamuaikaa 1.05.10 on tällä hetkellä meillä ykkösaika ja sitä lähdetään vielä tavoittelemaan. Siellä on onneksi vielä mahdollisuuksia, katsotaan mitä pareja siellä nyt on vielä. Me tarvitaan semmonen alta minuutin aika, se olisi kyllä kova sana. Tarvitaan yleisön apua sitten, se pitää huutamalla lennättää se. Katsotaan montako ihmeistä sieltä lähtöä, että sieltä kaksi lähtöä. Olli vähän katsoo, ketä on paikalla. Maria Bros laskee siellä saman tilanteen. Mutta on jäänyt kyllä vielä siitä tavoiteajasta. Erittäin hyvä. No niin, nyt on saatu jotain selville tässä hommassa, miten asiat etenee. Lisää kilpailijoita nähtävästi ei. Tässä sitten kyllä. No niin. Okei, siirrytään seuraavaan erään. Pari numero 50, number 50, Artur Swiftek ja Marta Koseneska from Poland. Eilisryhmistä. Ja numero 51, Petri Toivonen ja Joida Arka. Kuopiosta tullaan. Ja sitten 52, Tyler Richardson, Lexi Richardson from Montana, United States.